kevyen kaluston katsastusasema. Suoritamme vain katsastustoimintaa. Palveluvalikoimiimme kuuluvat määräaikaiskatsastukset henkilöautoihin, pakettiautoihin sekä perävaunuihin. Suoritamme henkilöautojen, pakettiautojen, moottoripyörien, perävaunujen muutos- ja rekisteröintikatsastuksen. Jos viranomainen epäilee moposi tai mopoautosi lainmukaisuutta, voit tuoda sen meille valvontakatsastukseen. Vaativimmissa erikoiskatsastuksissa muista varata aika etukäteen, jottet joutuisi odottamaan liian pitkään. Tarjoamme alueella palvelumme kilpailukykyiseen hintaan. Meillä katsastusmies palvelee asiakkaan alusta loppuun. Käytössämme on modernit ja uusimmat katsastuslaitteet. 2 ajoneuvon askimella varustettu katsastuslinjamme takaa tehokkaan katsastuspalvelun. Me Leijona katsastuksessa katsastamme autosi nopeasti ja ilman ajanvarausta. Tervetuloa!